Mä nyt itse otan teille muutamia keskeisiä asioita ammatillisen koulutuksen ajankohtaisista teemoista. Monet on tietenkin olleet matkalla mukana valmistelemassa ammatillisen koulutuksen reformia ja ajattelinkin, että en enää sitä sellaisenaan kertaa, vaan luon siihen ympärille kokonaisvaltaisempaa näkökulmaa siitä, että mikä on ajankohtaista niin, että varmasti myös tähän teidän tärkeään työhönne saatte evästyksiä. Yksi keskeinen asia on tietenkin myös se, että ollaan menossa todella suurta, isoa, tuntematonta mahdollisuutta kohti ja miten syömme norsun palasina. Ja toki myös huomioin täällä ammatillisen koulutuksen reformin, nimittäin ymmärrän toki, että jos kaikki eivät ole siinä tiiviisti olleet mukana, niin sitä on hyvä myös tässä tuoda esille. Mulla on muutama slaidi ja mä ajattelin, että aika paljon olette eri yhteyksissä saaneet annostuksina erilaisia tekstejä, niin mä oonkin ollut nyt niin tylsä, että mulla on hyvin kuvapainotteinen tämä. Tässä on osa minun itseni ottamia kuvia tuolta luonnosta ja osa sitten ihan kuvituskuvia Googlesta. Mutta niiden ympärille tulee meille yhteistä tarinaa. Me ollaan tänään täällä käsitelty asioita, jotka liittyvät lähelle ja kauas, areenaan ja horisonttiin. Me tarvitsemme nyt ajantasaista osaamista työelämässä. Me tarvitsemme sitä tulevaisuudessa. Ammatillisen koulutuksen ajankohtaisilla asioilla pyritään vastaamaan kumpaankin. Ja mä olen itse kotoisin tuolta Perämeren rannalta, ihan sieltä Merilapista, ja siellä on 1905 vuoden sanakirjassa sanottu, että simolaiset ovat yksinkertaisia ja karusta paikasta kotoisin, minä olen sieltä. Ja tämä kuva on myös sieltä, että hyvin tasaista ja yksinkertaista. Ja se on myös viesti siihen, että vaikka olemme todella vaikean asian ääressä, miten kurkottaa tulevaisuuteen, saada tietoa tulevaisuudesta, miten itse teemme tulevaisuutta, ei sitä kannata liian monimutkaista tehdä. Kyllä ne polut sinne löytyy. Mitkä asiat on ajankohtaisia nyt ammatillisessa koulutuksessa, niin korkeakoulutuksessa on ihan samanlaiset ajankohtaiset viitteet. Se tarkoittaa sitä, että kun toimintaympäristö ja toimintakulttuuri muuttuu, se vaikuttaa siihen, että osaamisen kehittämisen ja kehittymisen täytyy muuttua myös. Ammatillisen koulutuksen reformi on seurausta siitä, että toimintaympäristö muuttuu, työn murros on suuri. Kansainvälistyvä koulutus, kansainvälinen työmarkkina, monet tällaiset asiat vaikuttavat siihen, että meidän täytyy olla monitaitoisia, monialaisia, silti osata omaa alaa laajasti ja syvästi. Eli osaamisen merkitys korostuu. Osaaminen on edelleenkin yksilön hyvinvoinnin tekijä, parasta sosiaaliturvaa. Se myös tarkoittaa sitä, että se on kaikkien työelämän toimijoiden kuin myös koko Suomen yhteiskunnan kilpailukykytekijä. Me olemme osaamisintensiivinen kansakunta ja ihan varmasti pysymme sellaisena, vaikka tuli tuolla aamun puheenvuoroissa esille, että ollaanko me palveluun vai tuotantoon vai mihin kiinnittyviä. Ja kyllä monet asiat läpäisee eri aloja ja sitä kautta se osaamisvaadekin monipuolistuu. Ennakointityö vaikeutuu, mutta samalla sen merkitys korostuu. Ja siksi kannustan edelleenkin siihen, että olemme kokeilun ja uuden äärellä ja yhdessä matkaamme sitä kohti, että saamme evästä yhtäältä kasvattaa työelämään nuoria, kehittää olemassa olevan henkilöstön
osaamista yrityksiin, työpaikoille ja tukea kaikin puolin elinikäisen oppimisen vahvistamista. Tässä on opetus- ja kulttuuriministeriön hyvä tiivistelmä ammatillisen koulutuksen reformista. Mä nostan tässä muutaman keskeisen asian ylös. Ja niin kuin tiedätte, asiakaslähtöisyys ja osaamisperusteisuus on kaiken pohjana. Näitä tiivistelmäkuvia löytyy ministeriön hashtag AMIS-reformi-otsikon alta. Kannustan teitä niitä sieltä hyödyntämään. Oikeastaan tähän on tiivistetty kaikki niin, että ammatillisen koulutuksen vaikuttavuus siinä, että se vastaa työelämän tarpeisiin, että opiskelija on hän sitten minkä ikäinen hyvänsä, missä elämäntilanteessa hyvänsä, minkälaiset valmiudet hänellä hyvänsä, hän saa sen, mitä tarvitsee. Myös työelämä voi kehittää henkilöstön osaamista ja niin, että siellä on tärkeänä työkaluna kaikille henkilökohtaisen tämmöisen polun rakentaminen. Henkilökohtaistaminen on tärkeää. Siellä tehdään suunnitelma opiskeluun ja ammattitaidon hankkimiseen, tutkinnon suorittamiseen, kuin myös jatkopolkuihin, työhön ja työelämään. Se on yhteinen työkalu kaikille toimijoille, jotta opiskelijan osaamisen kehittäminen on toiminnan keskiössä. Siellä tulee jokaiselle omanlainen opintoaika, siellä tulee suunnitelma, miten puuttuva ammattitaito hankitaan, siellä käydään läpi, mitä jo osaa, miten sitä voidaan hyödyntää, miten sen avulla voi suorittaa tutkintoa tai sen osia. Koulutuksen voi tulla mukaan joustavasti. Tietenkin siitä pääsääntöisesti jatkuvasta hausta poikkeuksena on yhteishaku ja sitten työvoimakoulutukseen haku. Mutta tärkeintä on, että kaikki saavat juuri sellaista osaamisen kehittämistä kuin tarvitsevat. Osaamista hankitaan hyvin paljon työtä tekemällä, ja se on keskeinen asia. Se on tänäkin päivänä ammatillisessa koulutuksessa merkittävää, mutta se vie kaiken käytäntöön ja sitä vahvistetaan. Toki moni on kysynyt, että mitä tarkoittaa se, että sitä lisätään. Onko niin, niin kuin minultakin on kysytty, että onko niin, että ne opettajat on sitten siellä työpaikalla, työpaikan henkilöstön jaloissa riesana. No ei tietenkään, vaan se tarkoittaa tiivistä yhteistyötä. Ja siellä tarvitaan pedagogiikan ammattilaisia ja työn ammattilaisia ja heidän yhteistyötään, että viedään sitä yksilön osaamisen kehittymistä eteenpäin. Toki myös se, että joillakin alueilla on haasteena ja mietitty, että miten työpaikat riittävät. Meidän täytyy nähdä laajasti se, että missä kaikkialla voi oppia työtä, voi tehdä työn kautta asioita eteenpäin. Ja sitten tosiaankin osoitetaan työtä tekemällä, näytetään työtä tekemällä ja sitä kautta suoritetaan tutkintoa. Tämähän on näyttötutkinnoista tuttua ja toki myös ihan nuorille osaamisen näytöistä tuttua. Nyt tehdään yhteistä uutta perustaa. Eli se, että meillä on yksi yhteinen lainsäädäntö, yksi lupa, yksi tapa, kohderyhmät toki huomioidaan, on tärkeää. Sitten meillä on vaikuttavuuteen kannustava rahoitus, niin että edistetään läpäisyä, suorittamista, sijoittumista työelämään ja siellä pysymistä. Tavoite on, että koulutuksen järjestäjällä on siellä lähellä asiakasrajapintaa enemmän vastuuta. Eli kokonaisuus on kehittymässä laatujärjestelmän suuntaan, ja sehän tarkoittaa sitä, että se laatujärjestelmän viitekehys vapauttaa toimintaan. Nämä on ehkä sellaisia keskeisiä tavoitteita, kuin myös se, että
laaja-alaistetaan tutkintoja ja sitä varten myös tarvitaan kurkottaa ja kurkistaa sinne tulevaisuuteen, että minkälaisia työtehtäviä siellä on ja mitä osaamista tarvitaan. Toki se, että meillä 351 tutkintoa vähenee 164 tutkintoon, niin vastaa hyvin työelämän tarpeisiin siinä, että meillä on sekä laaja-alaista että syvällistä osaamista. Mutta myös sellaista osaamista, että osaa arvioida, että mitä juuri minä tarvitsen jatkossa ja milloin päivitän tietoa. Ennakointityötä hyödynnetään tietenkin tutkinnon perustetyössä. Yksi tärkeä asia on siellä se, että verkostossa toimitaan ja mietitään, että millä tavalla vaikkapa nopeasti muuttuvat asiat huomioidaan tutkinnon perusteissa ja niitä voidaan aina osittain tai pätkittäinkin kehittää. Ei tarvitse kerralla kokonaisuutta uudistaa, että teemme niistä perusteista sen verran joustavia, että tällainen uusi toimintamuoto siellä sopii. Tuon pääotsikon alla on pienellä, toivottavasti kauaskin näkyy, että työelämä muuttuu, niin kuin tässä on tänään puhuttu, mutta tuo on oikein erityisen tärkeää huomata, että ammattien syntymisen ja katoamisen myötä ja teknologian kehittymisen myötä ansaintalogiikat muuttuvat, uudistuvat. Se tarkoittaa myös sitä, että meidän jokaisen toimijan osaamista tarvitaan siinä, että me olemme edelleenkin vahva kilpailukykyinen toimija maailmalla, kuin myös yksilöllä se kilpailukykyinen osaaminen, ja sitä kautta tämä reformi uudistaa meidän kokonaisuutta. Oikeastaan myös niin, että ammatillinen koulutus, niin kuin koko koulutusjärjestelmä, pitäisi nähdä elinkeinoelämän työkaluna. Yksi semmoinen keskeinen asia on se, että koulutustasojen välinen yhteistyö ja se, että meillä on mahdollisuus kehittyä työuran aikana, kehittyä uusiin töihin, kehittyä omassa työssä, vaikuttaa myös menestymiseen siellä työpaikalla ja sen työpaikan menestymiseen. Me tiedetään, että esimerkiksi yrittäjyydestä yli 70% kumpuaa ammatillisen koulutuksen käyneiden pohjalta, ja kuin myös sitten se, että on sitten mikä koulutustausta tahansa, niin innovaatiot kumpuaa aika paljon sieltä arjen tekemisestä ja työstä, vaikkapa prosessien uudistamisella. Taitaa olla 95% se luku. Täällä etupenkissä arvelevat näiden työkaluja, mitä ne ovat. Minä en lähde niitä sen kummemmin nimeämään, mutta näinhän se on, että me tarvitsemme erilaisia työkaluja, kun me kehitämme toimintoja. Yksi on semmoinen, että tutkinnon perusteet ammatillisessa koulutuksessa ovat joustavia ja ketteriä, ja todellakin myös alueilla voidaan alueen tarpeen mukaisia kehittää. Sitä on hyvä pitää mielessä. No, kristallipalloa meillä ei ole eikä tule. Se olisikin kauhean helppo, kun sellainen olisi. Mutta täällä on tänään tullut esille tämä meidän ennakointityön tärkeä merkitys. Ja pääjohtaja Olli-Pekka Heinonen meitä haastoi hiukan miettimään, että minkälainen työkalu se suunnittelu onkaan aidosti. Onko niin, että sen avulla voidaan suunnitella ihan metsään koko asia vai se, että sieltä saadaan aitoa evästä? Lisätä tulevaisuuden vaihtoehtoja. Se, että miten me suhtaudumme tulevaisuuteen ja muutokseen, on tietenkin yksi tekijä, mutta aivan todella tärkeä tekijä on se, mikä me tuolla opetushallituksen ennakointiyksikössä on huomioitu. Meidän täytyy suunnitella myös ennakointityötä ja sitä, että minkälaisia polkuja sieltä löytyy. Vastaamaan tulevaisuuden tarpeisiin. Me tiedetään, että meillä tehdään maassa ennakointityötä hyvin eri tavoin. Koulutuksen järjestäjät esimerkiksi tekevät siellä työpaikkojen kanssa osaamistarvekartoitusten kautta vaikkapa ennakointityötä. Sieltä saadaan räätälöidyn tarpeen kehittämiseen. Siellä saadaan isoa trendikuvaa siitä, että miten alueen osaamistarpeet kehittyvät.
Meillä on alueellisia, maakunnallisia, esimerkiksi maakuntahallinnoissa tehdään tuota ennakointityötä koostaen. Meillä opetushallituksessa on lainsäädännössä määrätty valtakunnallinen tehtävä ennakointityöhön. Meillä on tulevaan maakuntahallintoon liittyvään lainsäädäntöön tulossa aluekehittämiseen ja kasvupalveluihin yhteyteen myös ennakointityötä maakuntien tehtäväksi. On varmaan näillä tulevaisuuteen kurkottavilla toimilla kuin myös sillä, että mitä resursseja on käytössä, niin hyvä tehdä verkostossa yhdessä. Ottaa kaikki toimijat mukaan TE-hallintoa myöten ja niin, että kaikki saavat sitä tietoa, mitä tarvitaan, jotta eri toteutusmuodoilla voidaan vastata siihen tarpeeseen, mikä elinkeinoelämässä on. Se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi meillä opetushallituksessa niin tehdään ja yhdistetään vuorovaikutuksen avulla tätä ennakointiryhmien ja työelämätoimikuntien työtä. Koska näinhän se on, että mikään business ja mikään tekeminen ei ole saari. Noin 400 vuotta sitten englantilainen runoilija on jo todennut näin, niin tämä voi ehkä olla totuus myös meille siitä, että meitä kaikkia tarvitaan. Niin, että me eri toimijat yhdessä rooleissamme tuemme sitä, että meillä on ammatillista osaamista alueilla ja sitä kautta alueet ovat yhteissumma Suomena ja sitä kautta meillä on kilpailukykyä. Tällainen kehityksen aaltoliike, jota pääjohtaja Heinonen tuossa omassa puheenvuorossaan toi esille, The Race Between Technology and Education. Se liittyy myös tähän, että me voimme verkostossa havaita sitä, että missä vaiheessa on teknologia määrittämässä, missä vaiheessa koulutus määrittämässä. Miten puhutaan tai miten ne johdetaan vuoropuheluun niin, että ne tukevat yhdessä sitä, että meillä verkostotoimijoilla on antaa tähän oikeaa evästä. Koska verkosto toiminta on myös yksi johtamisoppi ja se tarkoittaa myös sitä, että uskomme siihen, että yhdessä toimien olemme enemmän. Käytännössähän se tarkoittaa kumppanuutta. Sitä, että kumppanuudessa kukin osapuoli saa, mutta saamme myös yhteistä hyvää. Meillä usein mietitään, että millä tavalla se koulutusjärjestelmä ja ammatillinen koulutus siellä alueilla on koulutuspolitiikkaa. Se on myös elinkeino, yrittäjyys, sosiaali, hyvinvointi. Se on alue, se on sivistys, se on terveys, hyvinvointi, vaikka mitä, saatoin sanoa jotakin kahteenkin kertaan, politiikkaa. Niin, että alueilla on vahvuutta. Se tarkoittaa koulutustasojen, eri työelämän toimijoiden yhteistyötä. Se tarkoittaa sitä, että me opetushallituksessa kuin myös ministeriössä tämän reformin myötä kehitymme itsekin asiakaslähtöisemmiksi ja osaamisperusteisuuden kautta kumppanuuden suuntaan. Tämä ammatillisen koulutuksen reformi kuin myös koko ennakointityö ja se, miten koko koulutusjärjestelmällä vastataan tulevaisuuden tarpeisiin, niin haastaa meidät kaikki toimimaan. Ja tämä me ollaan opetushallituksessakin tunnistettu. Koulutuksen järjestäjillä ammatillisen koulutuksen reformin myötä tämä kuvio ehkä tarkoittaa myös parhaimmillaan sitä, että kun siellä vastuu asiakasrajapinnassa kasvaa, niin koulutuksen järjestäjistä kuoriutuu osaamisen ja ammattitaidon kehittämisyhteisöjä. Koska siellä on nuoret, aikuiset, niiden kehittäminen kuin myös koko työelämän kehittäminen verkostossa yhdessä yhden sateenvarjon alla. Laadun hallinta oikeastaan korostuu aika lailla ammatillisen koulutuksen reformissa, niin kuin tuossa sanoin, että sen myötä ammatillisen koulutuksen järjestelmä kehittyy
laatujärjestelmän suuntaan. Meillä on esimerkiksi tänä vuonna laatupalkintokilpailun pääaiheena tiedolla johtaminen. Miksi näin? Oikea tieto määrittää aika lailla sitä, että millä tavalla koulutuksen järjestäjä rahoitus määräytyy jatkossa, niin varmasti kiinnostaa se, että tieto on oikeaa. Toisaalta myös se, että se laatujärjestelmän suuntaan kehittäminen vapauttaa toimintaa. Kun on selvä viitekehys, ydinresurssit voi ohjata suoraan siihen ytimeen, eli sen yksilön ja työelämän kehittämiseen. Ja pyrimme sitten yhdessä digitaalisin ratkaisuin, kokonaisarkkitehtuuriratkaisuin, luomaan siihen ympärille sellaisen kokonaisuuden, joka tukee kaikkien toimintaa niin, että meidän ei tarvitse keksiä pyörää monta kertaa uudelleen, vaan jokainen voi keskittää toimintansa sinne ytimeen. Tätä on pitkään kaikki kaivanneet, että meillä olisi yhteisiä työkaluja, ja nyt viimeistään on sen aika. Opetushallituksessa on useita erilaisia valtionavustushankkeita, joiden avulla pyritään nimenomaan näitä yhteisiä työkaluja luomaan. Esimerkiksi tuohon henkilökohtaistamiseen liittyen niin e-HOS, eli henkilökohtaisen osaamisen suunnitelma, kehittämissuunnitelma, ja meillä on tutkinnon perusteet e-perusteita ja niin edelleen. Eli tämmöinen yhteinen digitaalinen iso alusta, johon me saamme tietoa kerättyä, kuin myös siitä, että miten tutkinnon perusteet toimivat oikeasti. Puhutaan oppimisanalytiikasta. Tätä kokonaisuutta kehitetään tässä samalla. Koulutuksen järjestäjät tietenkin ovat myös kiinnostuneita siitä, että ja tekevät hyvinkin eri tavoin tätä työtä tällä hetkellä oman business-tiedon tärkeyden kannalta, niin onhan myös hyvä, että tiedon keruun asiat ovat yhdellä alustalla, ja sieltä sitten jokainen voi ammentaa tietoa juuri tarvitsemallaan tavalla. Eli pyrimme huojentamaan kaikkien tämmöistä perustoimintaa niin, että ne ovat jokaisen saatavilla. Mutta tämä tarkoittaa aika lailla myös sitä, että se haastaa johtamisen. Toki tuo äskeinen laadunhallinnan kokonaisuus liittyy johtamiseen, mutta ammatillisen koulutuksen reformi on iso muutos. Se edellyttää sitä, että opetusohjaushenkilöstön osaaminen, pedagoginen osaaminen, ohjausosaaminen kuin myös alakohtainen substanssiosaaminen on hallinnassa. Osataan arvioida, osataan toimia työelämän kanssa ja osataan toimia esimies- ja johtamistyössä. Ja tätä varten myös annetaan tukea monin tavoin. Ja meillä opetushallituksessa on esimerkiksi tämmöinen reformin toteutuksen tukeminen meneillään, nyt sen suunnittelu niin, että sitten se, kun lakiesitykset lopulta putkahtavat lainsäädännöksi, niin meillä on eväät heti lähteä sitten tukemaan koulutuksen järjestäjiä, kaikkia toimijoita, jotka ovat ammatillisen koulutuksen parissa, niin sinne reformin toimeenpanon suuntaan. Ja me ollaan näin tuttavallisesti nimetty se kuin RETU, eli reformin tuki. Ja siitä on ihan koht silleen tulossa meidän nettisivuille lisää tietoa. Toisaalta myös, kun sanoin, että tämä haastaa tämä reformi meidänkin omaa toimintaa, niin meillä on tulossa tämmöinen osaamisen kehittämisen kokonaisuus. Me käymme kahdella koulutuksen järjestäjällä, kahdella hyvin tulevaisuuteen kurkottavalla työpaikalla työssä oppimisjaksoilla syksyn mittaan. Meillä on 4 tällaista pilottia, ja toki minunkin osastolla on niissä 3 yksikössä yhteensä 70 henkilöä. Eihän me nyt kerralla voida tämmöistä työssä oppimiskokonaisuutta tehdä, niin me ollaan sitten suunniteltu siihen semmoinen yhteisen osaamisen kehittämisen kokonaisuus. Me jaamme tätä tietoa, mitä haemme eri tavoin tuolta työelämästä ja kentältä siihen, että osaamme toimia yhä asiakaslähtöisemmin ja tutkinnon perusteet vastaavat työelämän tarpeita. Eli uudistumme itsekin.
Johtaminen myös siis mahdollistaa, antaa eväät sille yhteiselle työlle, ja olemme tunnistaneet, että tämä koskettaa meitä kaikkia. Tavoitteena on saada vaikuttava julkinen palvelukokonaisuus aikaiseksi, ja oikeastaan tämä kaikki, mitä mä tässä olen kertonut, niin liittyy siihen vahvasti. Nimittäin tämä haastaa meidät kaikki ammatillisen koulutuksen toimijat niin uudenlaiseen yhteistyöhön, uusiin toimintatapoihin ja uusiin työkaluihin. Eli julkinen vaikuttava palvelu on kaiken sen nimittäjä. Sitten ihan lopuksi tämmöinen mainospala, eli ammatillisen koulutuksen uutiskirje teille varmaan monelle on tullut. Se uudistuu nyt niin, että meillä reformin toimeenpanoon liittyvät asiat yhdessä ministeriön kanssa tulee tämän kautta jakoon esimerkiksi. Ja uudistamme kokonaisuutta tiedon välityksen, viestinnän, ohjauksen osalta. Ja ne, joille tämä ei vielä tule, kannattaa minun sihteeriltäni tämä nyt tilata. Tämä tosiaankin on uudistumassa ja tällä hetkellä tilaus toimii näin. Tässä vaiheessa kiitän teitä. Ja jos on jotain kysyttävää, niin ilman muuta te saatte tämän aineiston. Ja nyt hiukan varastin meidän kahvitunnista, kun mulla oli varattu ensin 40 minuuttia, sitten 30 minuuttia ja sitten 20 minuuttia. Ja nyt mä vähän ylitin sitä, mutta se ehkä sallittakoon. Ja nyt voidaan pitää sitten vähän pitempi kahvitauko sinne puoleen saakka ja verkostoitua lisää. Kiitoksia.